mitä vuonna 2013 tapahtui, kun bändi perustettiin? No, mitä siinä tapahtui? Päätettiin Kasperin ja Markuksen kanssa silloin laittaa semmoinen trio pystyyn, että ruvetaan veivaa tämän tyyppistä musaa, mitä vähän nykyään alkaa pikkuhiljaa löytää muotoansa. Päätettiin silloin entisen bändin jäljiltä, että haluttiin perustaa bändi, missä on mahdollisimman vähän jäseniä. Tulee mahdollisimman vähän henkilökohtaisia haasteita ihmisillä siinä sitten mukaan kuvioihin ja näin. Ja silloin perustettiin Awake Again. Sillä tiellä edelleen ollaan. Markus just tuossa, mitä siitä nyt on, viime kesän lopulla päätti jättäytyä yhtyeen toiminnasta pois. Hänet on sitten korvattu uudella rumpalilla. Ja Ville napattiin 2015 matkaan basistiksi, että mä luovutin tuon. Itse asiassa tuon punaisen masson, mitä tuossa takana niin seinällä näkyy, luopuin sen soittamista tässä bändissä. Sellainen. Joo, ja debyyttilevy sitten heti perään 9 vuoden jälkeen, niin sanoitkin, että pikkuhiljaa toi soundi on siitä sit muodostunut, niin millaisella aikajänteellä nämä 10 biisiä tuossa uuden levyllä on syntynyt? Mikäkään niistä mahtaa, siis ihan vanhimmat, mitkä sinne se mukaan tuli, on sillain niin kuin, no kyllä ne on sitten 2015 vuoden jälkeen, kun Villekin on bändissä ollut, mutta siis on niin kuin jotain riffijuttuja kyllä palloteltu sieltä kyllä ihan aika alkuajoilta, missä saakka ei ne ihan samanlaisia niin kuin rakenteita, että paljon on tullut muutoksia ja osia hylättyä ja tehty uusia. Niin kyllä vanhimmat on sieltä, mä sanoisin, että 2015 voi olla, että ekodemoinnissa on niin kuin. Niin Rise oli semmoinen, niin se oli silloin, kun mä liityin bändiin, niin sitä treenattiin, sitä te ette ollut soittaa sitä vielä livenä. Joo. Mutta se on niin kuin, joo, siinä mennään aika kauas. Joo. Ajassa. Mutta sitten semmoiset ehkä niinku lopulliset master-äänitykset kaiken kaikkiaan, niin ne on silloin sitten 2020 vuoden alusta. Ja saatiin ne sitten maaliin oikeastaan saman vuoden lopulla. Niin, joo. Mitä muuta tuossa sitten 9 vuoden aikaan tapahtunut muuta kuin valmisteltu debyyttiä? No siinä on tapahtunut kaiken näköistä, että milloinhan me mahdettiin ensimmäisen kerran ruveta lukuttaa, että kohta se levy tulee 2017 ehkä. Eikö me sitä just jotain vanhaa suomalaisesta nauraskeltiin tuossa, että näin tulee tapahtumaan. Mutta se niin kuin elämä menee, että siinä tulee kaiken näköisiä muutoksia. Tavallaan bändinä ollaan hirvittävän aktiivisena pysytty jatkuvasti, että jos siitä on ollut kyse oikeastaan, että me oltaisiin jotenkin tehty jotain muuta kuin bändijuttuja, mutta sitten jotenkin tuntuu, että on tullut semmoisia kaiken näköisiä. Oltiin hetkeä kanssa Pine Farmilla ja julkaistiin sieltä muutama biisi ja sitten sen jälkeen oli vähän sellainen, että onko joku muu levyyhtiö ottaa koppia ja ehkä ottaa ja oli kiinnostusta ja näin ja sitten siinä oli kaiken näköistä sellaista ja näin, että siinä on kaikenlaista muuttoja ja pakkaa sekoittavaa asiaa ja tulee matkan varrella. Sitten aina ne ei ole ihan itsestäkään kiinni, että on muiden ihmisten aikatauluista kiinni, että ihan kaikkea ei tehdä itse. Sen takia siinä on ehkä tullut tämmöisiä viivästyksiä. Ja silloinhan se, jos joku 2017 puhuttiin, että kohta tulee levy, niin sittenhän tuli niinku perään tuli just niinku se Dealis Pine Pinein kanssa. Siis parissa sinkusta ja sitten se, niinku, okei, nyt tämä tehdään niinku uusiksi ja toisella tavalla, ja sitten siinä sit se diili meni ja sitten siirryttiin takaisin siihen levyn pariin, mutta sitten kun se levyn pariin siirryttiin takaisin, niin sitten oli jo uusia biisejä, ja ne vanhemmat niin kuin alkoi kuulostaa liian vanhentuneelta, ja sitten se niin kuin alkoi taas muodostua se levy vähän niin kuin uudestaan. Niin se on totta, että jos me oltaisiin niin kuin silloiset, sanotaan 2017 10 biisiä, äänitettyä julkaista, niin se on ollut hyvin erilainen. Haluan uskoa, että se on nyt parempi. Se on nyt aika paljon parempi, kyllä. Ei ne ollut huonoja, mutta nyt on parempi. Joo, haluaisitko kertoa vaikka taustatarina yhdestä biisistä tuolta tulevalta levyltä, joka ei välttämättä ole White Rage? Kun aina niin kuin jo jotkut on tehty itse ja jotkut on tehty sitten joku. Jossain on ollut co-write ja joissain on ollut sitten niinku, on niinku ollut vaan niinku tuottaja lisäksi, että ne on silleen, että siinä levyllä ei ole silleen niinku, että se on tehty kokonaan jonkun kanssa jollain kokoonpanolla jossain paikassa, vaan että on tehty eri tyyppien kanssa, on tehty
eri aikoina, että sitten se on, ne on vähän niin kuin kasattu sitten yhteen. Et siinä mielessä tämä levy ei ole se, ei ole, siis musiikillisesti se on niin kuin mun mielestä niin kuin ihan koherentti. Ja niin kuin, että ne biisit sopii hyvin yhteen ja se niin kuin soljuu se rakenne oikein hyvin, mutta se ei ole, tätä levyä ei ole tehty sillä tavalla, että me ollaan sävelletty levy, sitten me mennään tuottajan kanssa studioon ja sitten tullaan sieltä studiosta ulos levyn kanssa. Ehkä seuraava voisi olla semmoinen, se voisi olla ihan... Hmm. Tässä on omat niin kuin vaikeutensa ja stressinsä tämmöisessä prosessissa. Että. Mutta joo. No jos sitten Enmity on levyn ensimmäinen biisi, se on toki julkaistu sinkkuna jo reilu vuosi sitten, joulukuussa 2020. Se on mun mielestä sillä ehkä levyn semmoinen niin kuin yksi semmoisia tärkeimpiä kappaleita siinä mielessä, että jotenkin mun mielestä se on niin kuin tosi hyvä semmoinen läpileikkaus, että mitä kaikkea jotenkin meidän musiikissa on, ja mun mielestä se on siitä kiva biisi, että se on tosiaan, me oltiin tehty sitä ennen jonkun verran semmoisia co-write-juttuja ja muuta, että oli ulkopuolisia säveltäjiäkin siinä ja kirjoittamassa melodiaa ja muuta tällaista, se on sitten taas semmoinen, mikä on sävelletty täysin niin kuin in the house, että tehtiin se niin kuin porukalla jätkien kesken kokonaan, ja sitten Ulssoni Jonas tuli siihen niin kuin sit vielä tuottajan avuksi siihen, niin se on niin kuin tähän mennessä meidän omista sävellyksistä niin kuin parhaiten lähtenyt biisi, niin se oli sillä kiva huomata, että sellaisen biisin, mikä oli lähestulkoon kokonaan tehty itse, niin ja sitten oli jotenkin alusta saakka, mä muistan, kun se saatiin niin kuin kokonaiseksi biisiksi, se otettiin tosi nopeasti keikkasettiin, ja sitten jotenkin livenä huomasi, että tämä resonoi jengillä tosi hyvin jo tällaisenaan. Se on varmaan meidän semmoinen niin myös ennätys nopeasti niin kuin valmiiksi tullut biisi ja äänitetty biisi. Se on tullut jostain sellaisesta meidän yhteisestä alitajunnasta hyvin nopeasti, ja se on jotenkin kiva huomata, että semmoinen biisi resonoi jotenkin kaikkein parhaiten. Toi levy tuntuisi tulevan ulos aika hyvää saumaa nyt, kun hommat alkaa vähän aukenemaan. Et joutuisitte esimerkiksi siirtämään tota julkaisua pandemian takia, tai onko tämä pandemia muuten niin jotenkin vaikuttanut tuohon levyn tekoon? Tämä on ollut onnekas sattuma, että maailma aukeaa samaan aikaan, kun tulee levy. Mä ajattelin, että maailmanlaajuinen pandemia oli onnekas sattuma. Mielenkiintoinen. Ei, vaan se on se, että niin kun levyn luonnollinen julkaisuaika tulee siihen saumaan, kun maailma aukeaa, niin se on ollut onnekas sattuma. Joo, siinä mielessä kyllä, mutta mä ajattelin, että se ehkä, mistä nyt sitten tavallaan meni odotettua pidempään, oli niin kuin miksausprosessi, niin siihen ehkä saattoi sitten taas vaikuttaa se, että kun kaikki maailman muusikot on kotona tekemässä musiikkia, niin sitten se miksaaja, jota mekin käytetään tuolla Tanskan päästä, tekee paljon niin kuin isompiakin bändejä, niin sitten sitä niin kuin miksattavaa musiikkia, joka sitten tietysti saattaa aikataulupaineista mennä meidän pienen tekijän ohi niin, niin sitä on tullut varmaan aika paljon tässä korona-aikana tuommoista studiot äänetettyä matskua miksaajille, niin ehkä sen takia se viivästys, mutta niin kuin sanottiin, niin se näyttää nyt, että tämä osuu sikäli mikäli ainakin tämän koronan suhteen hyvään saumaan, että päästään keikkailemaan ja maailma aukeaa. Niin. Pakko aina kysyä tuosta Turun tilanteesta, että millaisena te näette Turun musaskenen tällä hetkellä, että onko siellä bändejä, onko keikkapaikkoja? Mun mielestä erittäin eläväinen. Skene on kyllä on eläväinen, on niin kuin, on bändejä ja tuntuu, että tulee uusia bändejä. Ja keikkapaikkatilanne parani just sillä hetkellä, kun Utopia aloitti. Että se, että silloin sivassa, kun, niin, kun gongi meni ja sitten aiemmin oli mennyt, vai miten kummin päin ne olikaan, baari meni ja radbaari meni ja muuta, hetke ja TVO meni. Että hetken se on näytty tosi pahalta, mutta nyt kun Utopia tuli takaisin ja siellä on ne kaksi eri kerrosta, missä niin kuin niitä keikkoja soitetaan, niin nyt se on selvästi parempi kuin just vähän aikaa sitten. Se on totta. Se kyllä tekee paljon tuo Utopian tuleminen tuohon. Mutta ei siis, paljon on bändejä, paljon hyviä bändejä, tosi laaja skaala niin kuin genreistä mun mielestä on. Ja on niin kuin paljon myös semmoisia niin kuin artisteja, mitä näkee, että puskee myös tuon niin valtavirran puolen, jotka on Turusta sitten onnistanut. Se on kyllä mukava näin turkulaisena nähdä.
kyllä. Se jää nähtäväksi nyt sitten tässä pandemian jälkeen, että onko se skene niin kuin eläväinen niin kuin yleisönkin puolelta, että onko niin kuin paljon jengiä, jotka käy niin kuin silleen matalalla kynnyksellä vaan katsomassa keikkoja. Sitähän me niin kuin soittajat ja bändiläiset valtavasti toivotaan, mutta että se jää nyt nähtäväksi, että löytääkö sitten jengi sinne paikan päälle.